parahin lukija. Vaikka kevät vasta varovasti kurkistelee salonkien ikkunoista ja kaupungin kadut huokaavat vielä talven jälkilämpöä, on syytä teroittaa katseensa ja herkistää korvansa, sillä uskallaan kuiskata, että ensi syyskauden timantti on jo nyt paljastamassa häikäisevän hohteensa. Ekstra, ekstra! Lukekaa koko juttu! Kyllä vain. Polariksen herttuan tytär neiti Stella Polaris on viimein päättänyt astua naimamarkkinoille kypsässä ja kadehdittavan itsevarmassa 36 vuoden iässä. Seurapiirit, tuo kulttuurin kerma, joka ei koskaan nuku, ovat kuitenkin jo pitkään supisseet, ettei tämän pohjantähden katse ole kohdistunut yksin salonkeihin. Eräs markiisi, tanssiteatteri Zoomin suvusta, on nähty kopistelemassa kantojaan kulisseissa neiti Stellan kanssa jo tovin jos toisenkin. Kysymys kuuluukin, kuka saa ja kenet? Kuullaanko lavalla kosinta, joka saa korsetit kiristymään ja viuhkat putoamaan, vai suistuuko koko kausi suloiseen kaaukseen, josta tullaan puhumaan vielä vuosienkin päästä? Tämä, rakkaani, on syksyn kuumin arvoitus. Minä, Lady Whistledown, aion seurata näitä juonenkäänteitä erityisellä hartaudella, ja jos sinä, parahin lukija, tahdot pysyä kartalla siitä, mitä seurapiireissä todella tapahtuu, ei ole parempaa keinoa kuin osallistua niihin tansseihin, joissa luvassa on hienostunutta hävyttömyyttä, korsetteja ja kommelluksia, sekä katseita, jotka viipyvät hitusen liian pitkään. Näihin tanssiaisiin ovat tervetulleita ihan kaikki yhteiskuntaluokkaan katsomatta. Jokainen idea kuullaan ja sinä voit vaikuttaa siihen, miten tämä rakkaustarina toteutuu. Varaa siis lippusi ja saavu syksyllä Aleksanterin teatteriin todistamaan, kuinka kauden timantti suo loistonsa syksyn pimeyteen. Ai niin, huhu vielä kuiskaa, että itse kuningatar saapuu paikalle. Ja sinähän, rakas lukija, varmasti tahdot tavata hänet. Ainoa pulma on, ettei hän vieläkään ole saanut selville, kuka minä olen. Enkä minä aio jäädä kiikkiin tälläkään kaudella. Ikuisesti uteliaana Lady Whistledown. No voi nyt! Brimsley, varaa liput tuonne teatteriin. Nyt tuo röyhkeä ämmä jää nalkkiin. Yes, my queen.